En kyllä taas tiedä, onko mitään muuta hauskempaa kuin siivouspäivä. Joo, nyt on imuroimiset imuroitu ja tässä vielä tiskata tiskit ja pestä vähän pyykkiä ja... Ai että kaikkea mukavaa. Täältä mun sängystä lähtee tämmösiä... Se ihme langapätkiä mua ärsyttää. Ota pois. Break. Like that. Nice. Trash. I have a trash bag in here. Tuomo 22. Noin. Mä tuun tekemään tästäkin aiheesta uuden videon vielä, mutta siis musta oikeesti tuntuu, että mä irtisanouduin tästä mun kyseisestä kokopäivätyöstä on tällä hetkellä mun yksi elämäni parhaita päätöksiä, mitä mä oon tehnyt. Koska mä koen olevani ihmisenä paljon energisempi. Mä en stressaa niin törkeästi kaikesta. Tietenkin mä en oo vieläkään oikein sisäistänyt tätä, että mun ei oikeesti tarvi aina 5-6 päivää viikossa olla paikassa X tiettyyn kellonaikaan, mutta kyllä mä ehkä sisäistän tämän vielä. Kyllä mä ehkä totun tähän. Pitäis viedä pulloja, ihan saarnalle pulloja jääkaapissa. Vanha kunnon jääkaappiruoki. Nice. Ei voi olla tuota perunamuusia. En muuten sitten muistanut laittaa pakkaseen tota jauhelihaa. Fuck me. Juustoraastetta, kolaa, kukkaa. Jos tosta... Toi pitää käyttää pois toi muusi. Pitää tehdä jauhelihakaan jotain. Joku semmonen höttöjuttu niistä. Mähän silloin vannoin, että mä en muuta yhteenkään kämppää, missä ei oo tiskikonetta enää. But here we are again. Ei se auta, kun painaa nuo tiskit pois tosta. Noinnikään. Nyt ollaan saatu vähän niinku tiskit tiskattuu, lattia imuroituu, vähän olkkaria siivottu ja pöyjä pyyhitty ja... Tää on paljon parempi nyt. Tää on hyvä nyt. This is good. Tänään tai huomenna itse asiassa tohon mä saan hyllyn tähän nyt. Mä vähän silleen copypasteen Eetua. Mä en oo varma sanoinko mä jossain videossa. Mutta tähän mun koneen taakse tulee semmonen hylly. Samanlainen. No niin käytännössä niinku tämmönen hylly. Mut se on puolet isompi vielä. Se saa siihen eteen. Sit siihen tulee vähän akustiikkapaneelia ja... Mä otoin nääkin tässäkin. Mä vedin pienet päikkärikki jo tässä välissä. Ja sit tänne on ilmestynyt... Aha, et sekin niinku meni rikki. Nää pitäis kyllä siis herran jumalana niinku niin haperossa kunnossa. Siis... Noin. Ja se mun vuokraisäntä puhuukin, että se tulee vaihtaa nuo vielä tossa uusia. Tänne on ilmestynyt niinku tavaraa. Tänne vaan on ilmestynyt taas tavaraa. Tyttöystävän tavaraa. Mun pitäis kaivaa nyt lamppui esille jostain tosta laatikosta jostain. Mut tää on hyvä. Mä en teen hirveästi sen tavaraa, että haluan näytellä. Mä haluan näyttää tätä yhden laatikon vaan. No, naiset on naisia. Mut mä näytän silleen, että tässä on Tuomon kengät. 1, 2, 3, 4 paria. Tossa on kaikki mun kengät. Siinä on sisäpelikengät, urheilukengät. Ei, tossa on vielä 5 paria. Mun normikengät, maiharit, talvikengät, sisäpelikengät, kroksit. Sitten täällä on yksi tämmönen fucking iso laatikko, jossa lukee kenkiä. No. Hei, naiset on naisia. Nyt mun pitäisi jostain noista mun pitää katsoa viesti vielä. Jossain noista laatikoissa on kattolamppuja.
I shall sort them out. Vai vittu, nyt mun on pakko näyttää. Tuo huutikset tuli kyllä nyt. Tuli kyllä huutikset oikeesti. Jossain pikku hajotuksissa vissiin pakkailtu menemään täällä. Hyvää päivää. Hyvä juttu. Hyvä juttu, en oo sanonutkaan laittaa lampuja seinille, katolle. Mua ärsytti siinä niinku kokkivideossakin, ihmiset kiinnitti niin hirveästi huomiota siihen, kun mä sanoin ruokapöytää ja muuta tavaroita seinille, niin kaikki ruokapöytä seinälle. Kidiks. Näissä lampuissa on pistokkeet. Täällä katossa on tämä vanhan tyylinen juttu. Mä en tiedä näettekö te. Sinne ei mene pistokkeet. Iska on sähkömies ja saa modaa tuohon ne päät. Pitää vielä isi papalle. Mun pitäis mennä parturiin. Fix this hair on my head. Please. Tuomo 22. Pitäisikö meidän mennä nyt sinne parturiin? Vieläkö se on auki? Vois mennä. Joo. Lego. Vähän tää ärsyttää, mä olisin halunnut kuvaa enemmän tässä matkalla kävellessä, mutta täällä tuulee ihan törkeän paljon. Mä en yhtään tiedä miten tää uusi mikki on tää pari kuukautta vanha, mutta miten se reagoi tässä tuulessa. No, se tulee testattua tässä samalla. Tosi hämmentävää, kun asuu tälleen niinku lähes keskustassa nykyään, niin sä voit kävellä joka paikkaan. Tai kun kaikki kaupat on lähellä, kaikki keskustan palvelut on lähellä, niin sä voit vaan mennä kävellen. Olisin mä tietenkin aikaisemminkin voinut mennä kävellen, mutta laiska ihminen on laiska ihminen, niin ei sille mitään voi. Mutta nyt mä oon niinku päättänyt tää, jos mä menen johonkin keskustan alueelle, niin mä en mene autolla, vaan mä tulen aina menemään kävellen. Säästää niin paljon tuossa bensanrahassakin oikeesti siinä vaiheessa. Täällä on kiva keli, tuulee vaan ihan sairaasti. Okei guys, nyt on meinaan taas tukka mintissä. Kyllä kelepaa olla. Mä käyn itse tuolla M-roomissa parturissa, se on mun mielestä oikeesti helvetin hyvä parturi. Siellä on mukava asiakaspalvelu ja muutenkin ne aina tietää mitä ne tekee. Se on jotenkin tosi mukava ilmapiiri siellä muutenkin. Kiva miljöö. Taas tässä vaiheessa ihmiset varmaan sponsoroitu mainos. Ei. Jotenkin ärsyttää, kun nykypäivänä on semmonen jotenkin niinku meno, että aina pitäisi sanoa, että tää ei oo sponsoroitu mainos. Ei ole. Kyllä voi siis miksei blogaaja voi sanoa jostain paikasta? On. Voin itse sanoa, että M-room on. Toimii. Nyt vois niin. Tähän mä seuraavaksi tekisin. Mä kehittää pikku striimin. Tää kyllä syödä itse asiassa eikä jotakin. Katsotaan sitä safkaa. Niin, nyt vanha kunnon jääkaappi-vlogi. Okei, mulla on tää vanha perunamuusi. Sitä ei kyllä melkein paljon mitään jäljellä. Me käytetään se pois. Mulla on tää jauheliha, mikä mun on laittaa pakastimeen. Ei se mitään, käytetään se pois. Meillä on... Oho! Starteria muuten jäässä. Laitaas jääkaappia pikkusen pienemmälle. Mitä helvetti. Tää kurkkukin on jäässä. Mitä? Siis... Tää ei... Siis tää jääkaappikin niinku maailman epävakain oikeesti. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Just. Siis täällä alalla on paljon lämpöä kuin täällä ylhäällä ns. Jäät hemminäti. Ihan sama, nyt tehdään noista jotain. Me laitetaan sinne vähän jalapeenoja. Sitten me laitetaan sinne pikkusen tosta kevätsipulia, kesäsipulia.
Tehdään niistä jotain. Ja valkosipulikynsiä. Tulikin tämmönen aika jännä. Ne perusjääkaapin tyhjennysruoka. Mulla on jauhelihaa ja valkosipulia ja sit mulla on siellä kevätsipulia ja mä teen nyt pikku ruskea kastikkeen siihen ja heti vähän pakaste vihanneksia sinne. Näyttää ihan tämmöseltä basic kotiruoasta. Sitten mulla oli tää vanha perunamuusi. Mä lisäsin sinne vähän maitoa vielä, että sit saisi vähän juoksevampaa. Vähän jäässä, eli jääkaappi vähän liian kovalla. Sitten tästä tulee semmonen niinku cottage pie-tyyppinen ratkaisu, eli mä lyön noin jauhelijakastikkeet tonne pohjalle, sit siihen tulee perunamuusi päälle, sit siihen tulee juustoa, ja sit se on aika lailla done. Nice. Toikin niinku oikeesti jääkaapin tyhjennysruuaksi, niin ei voi muuta sanoa, kun toimii. Ja siinä on niinku mitään muuta. Mä tyhjensin mun jääkaapisi. Vajaa jauhelihapaketti, pakkasin sitä vähän kasviksia, jalapeenoja ja valkosipulia ja kevätsipulijämät sinne ja perunamumuusijämät siihen päälle, juustorasteen jämät päälle. Ja aivan sairaan hyvä. Olen ansainnut päiväunet. Mulla on unirytmi jotenkin ihan sekaisin. Oi että. Hyvästi.